Lämpimästi tervetuloa Aisa Coachingin mini-webinaariin, jonka aihe on tällä kertaa hyvinvointi työelämässä. Minun nimeni on Heidi Hietaho, on Aisa Coachingin ratkaisukeskeinen valmentaja ja oikeastaan käytän itsestäni nimitystä myös työelämävalmentaja, sillä työelämä on sellainen teema, joka on mun oma intohimo ja olen oikeastaan kouluttautunut koko aikuisikäni työelämän teemojen ympärille. Eli mun pääkoulutus on sosiologi ja sosiologit tutkivat myös hyvin paljon työelämän pelisääntöjä ja yhteiskunnan toimintaa, mihin työelämä tietysti hyvin suurelta osalta liittyy. Mutta sen lisäksi mä oon toiminut kohta 7 vuotta esihenkilötehtävissä ja sitä kautta esimerkiksi erilaiset työhyvinvoinnin kysymykset on tullut tosi tutuiksi. Ja tietyllä tapaa voisin pitää teille myös pienen minivebinaarin työhyvinvoinnista, mutta se olisi mun omasta mielestäni pikkasen eri teema kuin mitä me tänään tarkastellaan. Eli tänään nimenomaan tarkastellaan hyvinvointia työelämässä. Ja mitä me niin kuin itse yksilöinä voidaan tehdä, jotta me pystytään paremmin toimimaan tämänhetkisessä työelämässä, joka Työterveyslaitoksen mukaankin on erittäin kovassa murroksessa tällä hetkellä. Tietysti mikä sitä murrosta aiheuttaa, meillä on varmasti ystäviäkin tällä hetkellä tai meillä voi itsellä olla sellainen tilanne, että YT-neuvotteluja käydään työpaikalla, on tehostamisen tarpeita, hyvinvointialueiden epävarmuus tekee sote-alalle hyvin paljon erilaista epävarmuutta. Mutta sen lisäksi me eletään tietynlaista teknologiamurrosta, jossa tekoäly tulee työpaikoille, haluttiin me sitä tai ei. Ja meidän täytyy olla tavallaan valmiita ottamaan paljon uutta informaatiota, joka tietysti kuluttaa ja vaikuttaa meidän jaksamiseenkin. Joten hyvin tavallaan ajan hermoilla oleva aihe. Ja ihanaa, että tosiaan olet tämän webinaarin äärellä tällä hetkellä ja syvennyt hetkeksi miettimään itseäsi työelämässä ja sitä omaa hyvinvointia ja nimenomaan sellaisia asioita, mitä sä pystyt itse työelämässä vaikuttaa. Eli tietyllä tapaa mä oon halunnut rakentaa tämän minivebinaarin niin, että mä teen itsekin tosi paineistettua työtä. Ja nämä on sellaisia teemoja, minkä kanssa mä itsekin painin koko ajan. Eli pieniä vinkkejä, mitä mä oon itseni kanssa joutunut myöskin käymään siinä työelämässä läpi, niin haluan tarjota sinulle. Ja vaikka kyse on tällaisesta minivebinaarista, niin tarjoan sulle heti 2 tämmöistä ratkaisukeskeisen valmennuksen työkalua. Kohta mä paljastan mun lempityökalun, mitä mä tykkään käyttää työyhteisövalmennuksissa sekä yksilövalmennuksissa. Ja sitten ihan viimeisenä lähdetään myös vähän kääntää sitä sun mindsettiä, mitä coachit eli ratkaisukeskeiset valmentajat tosi usein asiakkaiden kanssa tekee. Eli lähdetään muuttaa niitä meidän ajatusmalleja rakentavampaan suuntaan ja sellaiseen, että me voidaan hyvin siinä elämässä. Hyvä. Ihanaa, että olet siellä kuulolla. Tässä mä esittelen sulle nyt mun lempityökalun, eli tämä sopii erityisen hyvin työelämävalmennuksiin. Tämän nimi on hallinnan ympyrä. Ja niin kuin äsken sanoinkin, työelämä on tällä hetkellä murroksessa ja työelämäkentällä on tosi paljon sellaisia asioita, mihin me ei pystytä itse vaikuttamaan. Ja tämä hallinnan ympyrä on erittäin vaikuttava työkalu havahduttaa sitä meidän omaa ajattelua ihan erilaisiin asioihin. Tämä sopii tosi moneen eri asiaan.
Tämä on itse asiassa helppo ottaa mukaan. Kuka vaan voi piirtää tämän hallinnan ympyrän itselleensä muistutukseksi missä vain. Eli 3 kehää, tuollain sisäkkäin. Ja sitten lähdetään miettimään ja haastaa sitä meidän omaa ajattelua. Mä otan tähän esimerkiksi korona-ajan, koska se on helppo ymmärtää sitä kautta, miten tämä työkalu toimii. Eli siellä uloimmalla kehällä on, jos me mietitään vaikka korona-aikaa, niin mehän ei voitu vaikuttaa siihen, että korona tuli ja jylläsi koko maailman ympäri. Eli me ei voitu millään tavalla vaikuttaa siihen eikä päättää yksilötasolla. Se oli tosi kuormittavaa aikaa, tosi iso niin kuin semmoinen henkistä hyvinvointia syövä tilanne, mutta me ei voitu vaikuttaa siihen eikä päättää niistä asioista. Mutta sitten jos lähdetään hallinnan ympyrää lähestyy vähän tänne keskelle päin, niin siellä on sellaisia asioita, mihin me voidaan vaikuttaa, mutta ei päättää. Tästä hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi koronarokotukset. Me voitiin vaikuttaa siihen, otettiinko me se koronarokotus vai ei, mutta toki me ei voitu päättää siitä, että toimiko se siinä hetkessä vai ei. Mutta se, että mistä me voitiin päättää korona-aikana, niin totta kai me saatettiin suojella itseämme, me ei liikuttu tuolla isoissa ihmismassoissa, me käytettiin maskeja ohjeistuksen mukaisesti, niin ne oli sellaisia asioita, mitkä oli täysin meidän päätettävissä ja meidän kontrollissa. Mutta mikä tässä korona-ajassakin oli hyvin tyypillistä, me kaikki ihmiset käytettiin tosi paljon energiaa tuonne ulkokehälle, eli niihin asioihin, mihin me ei voitu vaikuttaa ja mistä me ei voitu päättää. Eli just niihin, ne ei ollut mitenkään meidän hallinnassa ne asiat, mutta silti me murehdettiin niistä asioista tosi paljon. Ja työelämä on täynnä tällaisia hetkiä, eli kannattaako sun käyttää sitä energiaa ihan oikeasti tuolla ulkokehällä oleviin asioihin, koska sä et pysty niihin vaikuttamaan etkä päättämään. Eli meidän kannattaa suunnata se energia, mitä meillä on ja jaksaminen, niin nimenomaan niihin asioihin, mitkä on tuolla sisäkehällä tai sitten menee tuohon seuraavaan ympyrään. Mutta se semmoinen liiallinen murehtiminen asioista ei niinku tavallaan tuo minkäännäköistä tulosta ja vie meiltä hirveästi energiaa. Eli tämä on hirveän hyvä havahduttaa sun ajatuksia ihan minkä tahansa asian äärelle sun elämässä. Et lähde tämän ympyrän avulla miettimään, mikä asia, miten ne asiat on ja mihin mä käytän nyt energiaa, niin onko tämä oikeasti sellainen asia, mihin mä pystyn vaikuttamaan. Ja tämä on tosi tehokas monissa työyhteisöissä, havahduttaa sitä työyhteisön tavallaan ajatusmaailmaa. Eli hirveän monikäyttöinen työkalu ja näinkin yksinkertainen työkalu. Mä oon halunnut tähän listata sellaisia asioita, että vähän pysähdyt miettimään sitä omaa henkistä hyvinvointia siellä työelämässä ja mitkä asiat siihen vaikuttaa. Siihen vaikuttaa tosi moni asia. Mä en ole halunnut tähän tarkoituksella listata. Siellä on uni, liikunta, ravinto. Ne on tosi tärkeitä pilareita meidän elämässä, mitkä pitää tuon kivikasan pystyssä. Mutta mä haluankin, että sä tuot vähän tuon hallinnan ympyrän kautta sitä omaa ajattelua siihen sun omaan tekemiseen siellä työelämässä. Ja sitä kautta, että minkälaisia ne sun ajatukset on, niin niihin me toisaalta pystytään kyllä aika paljon vaikuttaa itsekin. Ja ensimmäisenä mulla on tuolla itsetunto. Ja se on oikeastaan työelämässä hyvin suuri hyvinvoinnin peruspilari. Eli se hyvä itsetunto työelämässä tarkoittaa semmoista myönteistä realismia niistä omista mahdollisuuksista ja oikeastaan niistä rajoitteistakin. Eli se ei tarkoita missään nimessä, että me nähtäisiin
itsemme semmoisessa yltiöpositiivisessa valossa, että me korotettaisiin itsemme jotenkin muiden yläpuolelle. Et silloin se ei tavallaan ole semmoista vahvaa itsetuntoa välttämättä. Mutta se on kuitenkin semmoinen myönteinen, mutta samalla hyvin totuudenmukainen arvio meidän omista kyvyistä. Ja me ehkä tiedetäänkin, että se semmoinen hyvä itsetunto kehittyy lapsuudessa ja nuoruudessa niiden meidän myönteisten kasvukokemusten kautta, mutta sitä voidaan myös työstää, jos siellä on vähän semmoista horjumista itsetunnon rakentumisen kanssa, mutta me pystytään vaikuttamaan myös myöhemmällä iällä tosi paljon siihen meidän terveen itsetunnon rakentumiseen. Se hyvä itsetunto tuottaa semmoisen riittävän vahvan omakuvan, että kun tulee siellä työelämässä niitä haasteita, niin se ei niin kuin romuta koko meidän itsetuntoa, jos me epäonnistutaankin jossain asiassa, vaan me päästään siitä yli. Että se ei aiheuta niin isoa ahdistusta, kun me päästään ja ymmärretään, että mitkä ne meidän realistiset voimavarat ja osaaminen on. Ja me ymmärretään se, että haasteita aina tulee, aina ei voi onnistua, mutta aina tulee uusi kerta ja me päästään näistä asioista yli. Eli se on tietyllä tapaa semmoista tervettä itsetuntoa. Toisena mä oon halunnut tuoda siihen stressin hallinnan. Ja mä haluan muistuttaa, mä itsekin teen, niin kuin mainitsin, aika stressaavaa työtä, niin me tarvitaan aika ajoin myös stressin kokemusta, koska se auttaa meitä tavoitteiden saavuttamisessa ja tavallaan vähän ehkä me jopa ylitetään ne oma osaaminenkin ja saadaan semmoinen maksimaalinen potentiaali irti itsestämme. Mutta milloin siitä stressistä tulee haitallista? Niin jos se tilanne jatkuu kohtuuttoman pitkään tai ne osaamistavoitteet on liiallisia niihin sun omaan taitotasoon nähden, niin siitä voi muuttua haitallista, siitä stressistä. Ja meidän on hirveän hyvä niin kuin oppia tuntemaan itsemme ja erityisesti ne kehon viestit. Eli jos vaikka sun särkee päätä tosi paljon tai niskat on aina jumissa, niin voitkin lähteä miettimään, että voiko stressi olla syynä tähän kehon viesteihin. Että se ei välttämättä olekaan aina semmoista fyysistä se tilanne. Ja tietyllä tapaa se, että me opitaan tunteen itsemme, niin se on se kaiken pohja. Jos vaikka se uni lähtee sieltä, niin me tiedetään, että meidän on ehkä syytä rauhoittua, muuttaa jotain palikkaa siinä meidän elämässä, että me ei olla niin stressaantuneita. Ja kolmantena, mitä mä oon tähän halunnut nostaa esille, on tuottavuus, mikä tuntuu ehkä vähän hassultakin asialta, mutta se on ehkä tällainen mittari siihen, että meidän henkinen hyvinvointi on hyvällä tolalla siellä työelämässä. Eli silloin kun me voidaan hyvin, niin mehän ollaan yksilöinä aika tuottavia tai työyhteisönä hyvin tuottavia. Eli me päästään niihin tavoitteisiin, mitä meiltä niin kuin ehkä odotetaankin. Eli se on semmoista hyvää turvallista ilmapiiriä, missä tehdään mehenkeä. Sieltä on ehkä poistettu siitä työstä tai työympäristö sellaisia vaarallisia, jotka on haitallisia nimenomaan tuommoisen haitallisen stressin kehittymiselle. Eli se on hyvä muistaa, että tuommoinen tuottavuus on hyvä mittari, että mietit itsekin, että onko mä jotenkin tosi lamaantunut, mikä tässä tilanteessa vaikuttaa siihen, että asiat ei vaikka suju. Mutta niin kuin sanoin, palataan taas sinne hallinnan ympyrään. Me voidaan vaikuttaa itseemme ja tietyllä tapaa omiin ajatuksiin. Ja tosi usein ratkaisukeskeisessä valmennuksessa tehdään nimenomaan töitä tällaisten kielteisten ajatusmallien kumoamisen kanssa. Eli me ollaan aika ankaria itsellemme loppupeleissä. Miten me puhutaan sisäisessä puheessa meille itsellemme?
Ja mikä on tällaista työelämässä hyvin kielteisiä ajatusmallia? Niin se voi olla tämmöinen, että me tuomitaan itsemme, me jotenkin ruoskitaan, me ollaan tosi kriittisiä omasta tekemisestä ja me arvostellaan itseemme. Ja siitä täytyisi päästä niin kuin ehdottomasti pois tai ainakin lieventää sitä semmoista sisäistä puhetta. Meidän toiminta voi olla myös sellaista, että me mietitään koko aika pahimpia vaihtoehtoja ennen kuin mitään on edes tapahtunut. Eli me ollaan tosi huolissaan, stressaantuneita siitä, että kohta tapahtuu jotain pahaa. Ja silloinhan me ei uskalleta missään nimessä ottaa riskejä, jos me ajatellaan tämän tyyppistä toimintaa. Ja me ei pystytä onnistumaan. Me ei voida kokea niitä onnistumisen tunteita, kun me tavallaan torpedoidaan itseltämme se mahdollisuus. Kielteistä ajatusmallia voi olla myös semmoinen omien kykyjen vähättely tai kyvyttömyyden niin kuin suurentelu. Me tukeudutaan hirveästi työkavereihin tai muihin ihmisiin, eikä uskalleta ottaa vastuuta, jolloin se on esimerkiksi tiimityöskentelyssä hyvin haitallinen tapa toimia. Ja taaskaan me ei saada niitä onnistumisen kokemuksia, kun me ei tavallaan itse oteta sitä vastuuta omasta elämästämme siellä työssä. Sitten voi olla tämmöistä täydellisyyden tavoittelua. Me asetetaan itsellemme tavoite. Me päästään siihen tavoitteeseen. Me asetetaan heti seuraava tavoite ja me päästään siihenkin, mutta me ei osata olla onnellisia, kun me päästään niihin tavoitteisiin. Ei tavallaan niin kuin mikään ei riitä meille, vaan me aina ruoskitaan itsemme parempiin ja parempiin suorituksiin. Sitten on olemassa tämmöistä kategorista ei koskaan tai aina ajattelua. Ja nämä on aika semmoisia haitallisia sanoja. Jos me käytetään aina sanoa paljon, niin me jotenkin itse ohjataan sitä omaa ajattelua aika negatiiviseenkin suuntaan. Että aina on näin, ei varmasti ole aina näin tai ei koskaan. Eli ne on hyvin tämmöisiä ääripäitä, ehdollisia sanoja, joita kannattaa välttää siinä omassa ajatusmallissa tietyllä tapaa. Ja nämä kielteiset ajatukset, jos meillä sellaisia on, niin ne toimii paitsi semmoisena, että ne suuntaa meidän tunteita kohti semmoista kielteistä kokemusta, niin ne saa meidät näkemään joka puolella siellä työelämässäkin enemmän niitä rajoituksia kuin mahdollisuuksia, jolloin ne estää semmoista niin kuin myönteistä toimintaa. Mutta niin kuin sanoin, niin me paljon ratkaisukeskeisessä valmennuksessa mun asiakkaiden kanssa tutkitaan näitä tämmöisiä kielteisiä ajatusmalleja. Ja me pyritään sitä ajatusta ja mindsettiä saamaan paljon rakentavammaksi, jolloin se sun koko elämä muuttuu ja se hyvinvointi kasvaa, kun me päästään irti sellaisista uskomuksista. Usein ihminen ei edes itse huomaa, että hänellä on aika vahvoja uskomuksia liittyen erityisesti työelämään, mitkä sitten joko jarruttelee tai muulla tavoin niin ei tuo sitä hyvinvointia siihen sun työelämään. Ja oikeastaan tässä olikin pohjustus tälle mun seuraavalle harjoitteelle. Ja mä haluan tarjota sulle yhden tämmöisen työkalun, että lähde vähän tutkiin sitä sun omia uskomuksia tai miten sä puhut itsellesi siellä työelämässä. Ja mä oon ottanut tähän 4 esimerkkiä. Tällaisia voisi olla vaikka kuinka paljon. Mutta se, että miten sä pystyt vaihtamaan sitä mindsettiä ihan semmoisten sanojen avulla. Ratkaisukeskeisessä valmennuksessa me hyödynnetään tosi paljon kirjoitusta, juuri asioiden sanottamista. Me saatetaan piirtää asioita, koska ne konkretisoituu ihmisille ne uskomukset sitä kautta paremmin. Eli sä huomaatkin, että ahaa, mä ihan oikeasti ajattelen tosta asiasta näin, jolloin se on tavallaan helpompi lähteä korjaan tai vähän muuttaa sitä omaa ajatusmallia rakentavampaan suuntaan. Ja tässä on 4 tällaista esimerkkiä. Eli
Usein, jos sä puhut näin, että en osaa tätä asiaa, niin lisääkin sinne yksi pieni sana, joka on vielä. Eli on aivan eri asia sanoa en osaa tätä, kun en osaa tätä vielä. Eli se antaa sulle sellaisen mahdollisuuden, että sä oot kykenevä oppimaan sen asian. Sitten siellä on toisena, olen hyvä tässä, niin teen näkyväksi se asia, että olen opetellut ja harjoitellut tätä asiaa tosi paljon. Eli ole onnellinen ja ylpeä siitä työstä, mitä sä oot tehnyt, jotta sinusta on tullut hyvä siinä tietyssä asiassa. Tämä on vaikeaa. Niin sanokin sen sijaan, että tämä vaatii enemmän töitä ja oikean strategian löytymistä. Eli tietyllä tapaa se ohjaa siihen, että sä oot valmis tekemään sitä töitä, että sä opit ja tietty oikea strategia, niin sä pääset eteenpäin sen asian kanssa. Sitten tuolla on semmoinen, että pelkään, että teen virheen. Niin kun teen virheen, otan siitä opiksi ja kehityn. Mä oon paljon lukenut esimerkiksi oma elämän kertoja tai artikkeleita maailman menestyvimmistä yrittäjistä. Ja yksi asia, mikä heille on aika paljonkin yhteistä, on se, että heistä tosi moni on tehnyt konkurssin tai 2 tai 3 konkurssia ennen kuin se valtava menestys on tullut. Eli he on oppinut niistä virheistä parhaalla mahdollisella tavalla, eivätkä ole silti antaneet periksi. Eli sillä on tosi, tosi iso merkitys, miten me puhutaan meille itsellemme siellä työelämässä. Hyvä. Nyt mä kiitän siitä, että oot tämän mini-webinaarin kuunnellut, ja mä toivon, että sä saat tästä pikkasen ajattelua sinne omaan työelämääsi ja siihen, että miten sä voit sitä omaa mindsettiä lähteä muuttamaan niin, että vaikka sun työ olisi tosi paineistettua, niin sä voisit siellä hyvin. Eli tosi paljon on kiinni siitä meidän omasta mielestä, miten me jaksetaan siellä työelämässä. Ja tosiaan toivon, että käyt tuolla mun nettisivuilla www.aisacoaching.fi vähän tutustumassa, minkälainen työelämävalmentaja minä olen ja minkälaisia palveluita tarjoan. Niin, toivottavasti näemme jossain ja pystyn sua vähän auttamaan omassa tilanteessa eteenpäin. Kaikkea hyvää sinulle.